Haku Fustra-koulutukseen on nyt auki. Fustra on suomalainen treenimetodi. Se on konseptoitu ja siinä keskitytään liikkuvuuteen, kehonhallintaan ja kehon tasapainottamiseen. Fustra-ohjaajaksi mä päädyin aika moninaisen polun kautta. Eli ensimmäinen ammatti, minkä mä oon itselleni hankkinut, on hierojen tutkinto. Sen jälkeen mä olin 10 vuotta ravintola-alalla ja sitten mä päädyin hakemaan Fustra-ohjaajaksi. Haku Fustra-ohjaajakoulutusohjelmaan on auki. Hae nyt!